Hei kaikille! Olen Jääskeläisen Anna. Opiskelen kasvatus- ja ohjausalan ammattitutkintoa Riveriassa sekä tulkkauksen ja vuorovaikutuksen väyläopintoja Humakin kautta. Erikoistun aikuisten ohjaukseen, eli asiakkaani voivat olla aikuisia ja ikäihmisiä. Ohjausala on hyvin laaja-alainen. Ohjaaja voi olla tukemassa asiakasta esimerkiksi arjessa tai opintojen parissa. Työ on ohjausta, opastusta ja tukityötä. Työ on myös toiminnan suunnittelua, valmistelua ja toteuttamista. Tämä ala vaatii erilaisia vuorovaikutustaitoja. Esimerkiksi aktiivista kuuntelua, empaattisuutta ja kykyä kohdata erilaisia ihmisiä. Vahvuuteni näissä vuorovaikutustaidoissa on empaattisuus ja kyky kohdata erilaisia ihmisiä. Aktiivinen kuunteleminen vaatii vielä harjoittelemista. Olen oppinut oman alani vuorovaikutustaidoista muun muassa sen, että niitä voi ja kannattaa kehittää. Ja että teoria auttaa erityisesti haastavissa vuorovaikutustilanteissa. Kiitos, että olitte mukana. Heippa kaikille!